Joo, se on pottu kyllä tässä. Ja nyt tuli tämmönen asia ihan mieleen, kun tuossa pihalla koiran kanssa kävin, niin no joka viikon lopun jäljitä, niin nuo tienpientareet pyörät, että nuo niin ne on ihan täynnä noita rikottuja kaljapulloja. Ja se on vittumainen siinä, kun sä lähdet siihen lasiviidakkoon sitten kävelemään koiran kanssa ja niitä pitää päästellä. Ja pahimmassa tapauksessa, kun se koiran jalka, niitä ei kaikkia huomaa, niin tasut hajoo niihin ja se on sitten vähän kalliimpi reisu sitä lähettää eläinlääkärin paikkaamaan sitä koiraa, että se maksaa enemmän kuin se ihmisen paikku, että minä en ymmärrä niitä, että kun sitä ajetaan ensinnäkin sitä pillurallia tuossa, niin mikä vitun pakko se on heitti niitä pulloja aina tuonne pitkin katuja. Onhan se hieno ajo sillä pemarilla ja takapenkillä istuu se naapurin lissu vieressä ja näette sillä, että minäpä heitän nyt tästä ikkunasta tämä pullon tuonne kapuun. No ei se lissu anna sitä pillua kumminkaan, vaikka saa sen pullon sinne nakkaan. Niin se on järjetöntä. Minä ainakin, jos niinku mie, että joku heittäisi tulla noita pulloja, että minä omisilmin niin minä lyö sen pullon siihen piehän muutaman kerran. Muutaman kerran vielä taan siihen piehän siihen. Tässä sitten nyt mennään perille, että ei ne ymmärrä ne tuommoiset heittelijät, niin tuskin ymmärtävät sitä, että mitkä siitä voi sitten ne seuraukset olla. Elukat rikkoo jalat niihin ja puhuapa ihmiset, että eihän se joku avojalan jalon kävelee tulla nurmikolle ja missä onkaan, niin samaan lailla. Puhuapa sen lasisiru, sitä jalan särkeä, niin minusta se on niin järjetöntä. Se on aina joka viikonloppu ja varmaan on muuallakin. Niin ne on taattu, milloin heitetään aatosta ja milloin ne sitten kävelessään takkavat niitä tuon asfaltin takia. Niin ei sinne ei minusta hirveästi se järki pidetä pakota sillä. Mistä, miten, minä en niitä, en minulta ei kyllä niin ymmärrystä niille semmoiselle runkkarille kyllä löydy yhtään. Ja samoin toisen kategoriin ja kuuluu nämä vitun ellemminkin, mitkä heittelee niitä myrkkypaskeja ja tämmösiä. Ei ymmärrystä, ei multa löydy kyllä. Eikä sitä älyä sitten, kun sulla on se elukka, jolla sitä elukkata nyt ei itsellä ole, niin eihän sitä älyä niin, että mitä sillä voi käydä. Mutta sitten kun se on itsellä se koira, niin kyllä sillä on tuolla kruukko niin vittumaisia asioita tullaan vastaan jatkuvaa. Että tuskin semmoiset ihmiset, kenellä elukkata on, eihän ne sitä ymmärrä. Että sekin voi vittua elukka sen jalan särkeen. Mutta ei, minulla tämän kummoisempia. Ja sitten toinen juttu, niin uuni aina kysely, niin milloin mitä äkkiä on tuo. Esimerkiksi tuosta Tainesetistä, että missä se on. Ja, niin, tuossahan ensimmäisenä tuossa, nyt tuossa sivulla, niin siinä pottukoiran allahan on heti, niin löytyy linkki, missä lukkoo sille vielä suomen kielellä, että tinnysä, että siitähän pääsi. Sitten siinä on Facebook-logo vieressä ja Twitter-logo. Siinä on ensimmäinen paikka, mistä ne löytyy. Sitten toinen paikka, niin sieltä tiedosta, niin sieltähän löytyy kanssa, niin kaikki mahdollista. Sitähän löytyy puhelinnumerosta lähtien kaikki. Ja siellä on muualla numero on ja tuohon on numero ja osoitetta siellä ei ole, mutta jos ne kuunnit välttämättä haluaa jotta postia lähettää, niin yksityisviestillä saa silloin, kun kysyy sen osoitteen, jos on tarve lähettää. Ja jos joku sitä vaan vattu joskus lähettämään jotta, niin kyllä minä en sitä videoa aina tiedä, että lue jos kirjettu luota tuolla. Mutta ei tässä tämä on kummoisempia. Tuo on vaan pitu ärsyttävä minun kupuolella. Ja pullojen särkinne, että kyllä kehottaisin jokkaista, niin
on enemmän ihtäisiä miettimään, joka on niitä sähköä, että kannattaako se ihan, onko se ihan kannattavaa homma, että onko se autolla, niin onko se niin vitun vaikka, että laittaa roskiin se pullo, tai sinne kassiin tai reppuun, että minkä kanssa tulee kuljettankin aina, niin tai jättää sinne jonnekin nurmikin semmoisen paikkaan sen pullon, että se sieltä pullon kerjää se on se ottaa. Tai minkä takia se pitäisi asfalttiin livettä sitä autosta heittää. Semmoista kannattaa mennä ja pohtia sillä omassa piässä, että seuraavan kerran kun sitä mennään sitä pulloa lakata tai heittää jonnekin. Mutta tosiaan ei, tämän kummoisen nyt on jäänyt. Tähän.